Hei ja tervetuloa Minecraftin pariin. Täällä on Ditsis. Nyt tänään pelataan Minecraft-mappia nimeltään 30 Ways to Die. Ja tätä ehdotettiin siellä kommenteissa. Ja heti kun mä luin tämän nimen, mä ajattelin silleen, että okei, tämä kuulostaa kivalta. Mä haluan tietää 30 tapaa kuolla Minecraftissa. Ja tää on created by Z49. Ja must be at least in easy difficulty. Ja katsotaan nopeasti mikä. Okei, meillä on at least easy. Laitetaan normaali ihan varmuuden vuoksi. Ja report any books and ask your questions about the maps. Two players not allowed. Okei, eli tää on ihan yksin pelimappi ja you must re-download the map to reset. Okei, jos mä haluan resettaa, mun pitää ladata kokonaan uudestaan tämä mappi vai? Okei, eli 30 tapaa kuolla. Start game. Let's go. Level 1. Fall damage. What to do? Mä en tiedä, onks tää. Okei, nappi. Fall damage. Kertooks tää meille suoraan? Antaako tämä niinku pienen vihjeen vai onko tämä semmoinen suora spoileri, että mitä meidän pitää tehdä? Joka tapauksessa täällä on meille arkku. Okei, meidän pitää tappaa itsemme Faldamakella. Joten eikä vaan ryhdytä hommiin ja koita saada tämmönen kiva pieni kuolema tästä. Ja näkää, mä tein vahingossa tuon tommosen blokin. Jaa, mun pitäisi oikeasti ihan kius hiiri. Tää hiiren rulla alkaa vähän ottaa päähän, koska tää on rikki. Ja tänne ylös ja hyppy alas. Itse asiassa voisin rikkoa tästä tämän alimman. Ja silti hypätä tähän. Niin että mä saan vähän lisää korkeutta. Joten mä kuolen vähän nopeammin. Noin, nyt mä oon ihan täällä katon rajassa. Ja itse asiassa mä en edes voi hypätä ylöspäin. Eli tosta ei ollut kai mitään hyötyä, koska tää on vähän liian matala tää katto. Joka tapauksessa nyt mä pitää olla aika nopea, että me saadaan itsemme hengiltä. Tää on maailman oudoin tavoite Minecraftissa. Tai missään muuallakaan. Ketä pitäisi tehdä niinku 30 kertaa tätä itsari. Fall damage nyt on vielä aika helppo. Tää on siis putzle-mappi, eli niin sanottu aivopähkinä. Ja mun pitää käyttää aivoja. Mä voisin kyllä painaa E:tä, että tuolta lähtee toi. You died, respawn, ja nyt me spawnattiin level 2 water. Eli meidän pitää luultavasti hukuttaa itsemme. Okei, no tää on aika helppo. Mä vaan pitää tehdä tämmönen pieni koppi tänne ja okei, mä tiedän mitä tässä pitää tehdä, mä vaan haluan katsoa millaisia vihjeitä ne antaa. Okei, eli all I could give you as a hint is to drown yourself. I also make it so that you can't take fall damage. Eli tässä ei voi ottaa fall damagea ja se periaatteessa antoi meille vinkiksi, että meidän pitää hukuttaa itsemme. Musta tuntuu, että mä luen noita lähinnä silloin, kun oikeasti mä en tiedä yhtään mitä pitäisi tehdä. Mut joo, nyt meidän pitää vaan odottaa, että me kuollaan kivasti tänne veden alle. Mä teen tää tämmösen katon niin, että näyttää vähän pahemmalta, että me ei päästä pois. Ouch. Hyvästi, julma maailma. Ja level 3. Lava fall, eli meidän pitää hypätä laavaan. Mitä? Täällä ei ole arkkua, eli meidän pitää hypätä tonne alas. Ahaa, eli tää on niinku dropperi, me pitää välttää noi kaikki. Joo joo. Onks tässä joku yksi tietty blokki, mitä pitkin pääsee suoraan alas? Tää näyttää aika paha. Okei, täällä. Katsotaas toi blokki. Mut sit me pitää lähteä vähän eteenpäin. Yes, okei, hyvä. Se oli tässä 3, me mennään suoraan tason 4. Antigravity. Okei, eli antipainovoima. Antigravity potion. Ahaa, eli me pitää heittää ne uudestaan ja uudestaan. Tää on kyllä outo potio, niin mitä tässä tekee? Niin antigravity, eli te periaatteessa heittää meidät aina kattoon. Ja sit outo, että me saadaan aina jostain uusi. Tää on vähän eriskummallinen, mutta okei, kai tää toimii. Mä just ennen, kun mä aloitin tämän mapin pelaamisen, mä mietin, koitin miettiä itse 30 tapaa kuolla. Ja mä en niinku keksinyt edes kuin joku 15 maksimissaan. Joten aikaisemmin se ihmeellä, mikä tää olikaan? Redstone Contraption. Okei, elikäs. Meillä on kaiken maailman juttuja nyt. Joo, musta tuntuu, että dispenseri ja nuolet. Meidän pitää varmaan ampua itsemme. Voidaanko me tehdä kaksinkertainen tommonen kone? Mä oon superhuono Redstoneilla. Saas nähdä, mitä tässä käy. Okei, tää toimii. Ei toimikaan. Me pitäisi tehdä joku Redstone-kello varmaan. Kyllä mä ehkä osaan tehdä. Toivottavasti. Katsotaas.
Me tarvitaan redstonea. Okei. Jos joku on redstone-ekspertti, niin älkää pahastuko. Mä oikeesti on huono. Okei. Musta tuntuu, että mä tiedän, mitä te tehdään. Me tarvitaan vaan enemmän tilaa. Tai sit vaan teen näin. Koska tää on myös aika nopea tapa. Ja mä en osaa säätää redstoneilla. Redstone kello tehdään jotenkin silleen, että mun pitäisi tehdä semmonen rinkula. Ja sit mun pitäisi vaan heittää toi redstone torchi siihen. Ja periaatteessa käynnistää se ja niin edespäin. Miksi toi alempi ei ampunut tällä kertaa? Outoa. Ei se, et voi olla nuoletkaan loppu. Mä en tiedä miksei se nyt ammu jostain syystä. Toimikohan tää? Jep. Okei, hyvä. Ja the ball of fire, eli tulipallo, netherräkkiä, fire charge. Okei, katsotaas. Tämä pidettä aika kiva. Täällä meillä on pienet katselut tulevaisuuteen, nähdään mitä kaikkea täällä tulee vastaan. Eli me laitetaan vaan netherräkki maahan ja right klikataan fire charge. No niin, nyt se sytty. Ja level 7 tree trap. Musta tuntuu, että meidän pitää jotenkin kasvattaa tän uusi puu ja spawnata sen sisään. Okei, meillä on kirves. Katsotaan taas what to do. Cut the log from the very bottom. Okei. Ahaa. Rip minä. Jesus. Hyvä, ettei toi tuhonnut koko mappii. Anvil. Meidän pitää pudottaa anvil meidän päähän. Tää on perustapa. Okei. Saanko mä hypätty ja laitettu sen kattoon? En. Eli mun pitää laittaa se tonne ylös. Au. Anvil tekee kyllä kauhean damakeen. Täällä olisi siisti saada jossain servulla tappo. Ouch. Mä en tiedä, pitäisikö näitä lukea. Okei, the void bed. Mun pitää tehdä day night. Mun pitää tehdä sänky jotenkin silleen, että mä tukehdun sinne, mutta mä en tiedä tasan tarkkaan, miten se tehdään. Just sleep in the bed and place blocks around it. Note, make sure you don't have any missing blocks around it, especially the corner. Kuinka kohan pitkälle mun pitää tehdä näitä blokkeja? Oho. Tarkoittaakohan se näin? God damn it. You can only sleep at night. Pakko saada yö. Tämä mappi on vaikeampi, mitä mä ajattelin. Mä ajattelin oikeesti, että tässä vaan pitää tappaa itseänsä jollain laavalla 30 kertaa tai vastaavaa. Mutta näköjään tää on kunnon tämmöstä putsleja ja aivopähkinää ja ei oo ihan mun juttu välttämättä. Katsotaas nyt. Musta tuntuu, että mä spawnan vieläkin ulos. Vaan mietin, kuinka syvälle mun pitää. Ahaa, joo joo, eli void jump, eli me spawnattiin tänne, selvä. Tossa onkin järkeä, mä ajattelin jotenkin, että meidän pitää tukehduttaa itsemme blokkien sisään. Rip. Level 10, Tenneter. Okei, meidän pitää ilmeisesti vaan mennä Netheriin. Mä en tiedä, kannattaisiko noin lukea vai ei, koska tuntuu, että välillä niistä olisi hyötyä, että mä vahingossakaan rikot tätä mappia, niin kuin mä tein yhdessä vaiheessa. Vai onko se sitten spoilereita, jotka kertoo aina, mitä pitää tehdä. Ja Netheriin. Oho, täällä on ihan kunnon Netheri. Mitä ihmettä, mä voisin aloittaa periaatteessa survival maailman täältä. No, mutta joka tapauksessa me nyt... Meillä on fire resistance, eli meidän pitää Faldamakella tappaa itsemme vai? Okei, sehän on aika mielenkiintoista. Mä ajattelin oikeesti, että vaan tullaan tänne ja poltetaan itsemme, mutta näköjään meidän pitää Faldamakella itsemme tappaa, joten etsitään vaan joku korkea paikka jostain. Itse asiassa voisi tonne alas hypätä. Tässä on aika korkea paikka, let's go! Ja meillä on Jump Boost X, eli me ei voida tehdä totakaan, eli... Okei, me tarvitaan gravelia. Täällä on gravelia jossain pakosti. Tää nyt meni ihan oudoksi. Mä ajattelin, ettei täällä ikinä voi tulla mitään tämmöstä. Onks täällä gravelia? Netherissä on aina gravelia. Onks tää tehty silleen oikeasti, että mun pitää seikkailla täällä? Pitäisikö tappaa itteni nälkään?
Onko ne tehnyt netherin, missä ei ole gravelia ollenkaan? Mua lähinnä kummututtaa se, että onko tämä mappi jotenkin rikki, että pitiinkö mun spawnata tällaiseen netheriin? Vai että olisiko siellä toisella puolella ollut taas joku semmoinen, okei hyvä, teet netherportaali, nyt hyppää alas. Vähän niinku se sänky voidi juttu. Okei hyvä, nyt me löyttiin tapa tappaa itsemme. Ei gravelillä mee. Hyvä. Nyt pitää vaan täittele pieni kuoppa tohon. Hitsi, tää hakku on hyvä. God damn, mitä takaa mun tehdä kuoppa, no niin. Ja nyt. Itse asiassa me tarvitaan kyllä tohon tommonen. Jes, me saatiin tapa tappaa itsemme. Ja mä en tiedä edelleenkään, miten tää on niin hurraamisen arvosta. Jes, me tapettiin itsemme, wuhuu! Let's go! Level 11, end. You are not finished yet. Okei, elikäs täällä on luultavasti näitä asioita. Ja me tarvitaan 12.33 juu. 12 Eye of Enderia. Mitäkään me Endissä tapetaan itsemme? Jos tää on samanlainen juttu, että me ei saada Faldamakella tapettua itsemme. Ender Dragon. Meillä on pelkkä hakku. Au. Pitäis meidän tosissaan ottaa, meillä on resistanssi, eli dragoni ei voi tappaa meitä. Mut Faldamake vissiin pystyy nyt. Tuskin resistanssi siihen vaikuttaa. Ois kyllä kiva tietää, mihin meidän pitää porata ees. Okei, hyvä, nyt me löydettiin tää tie. Vai pitääks me vaan hypätä alas? Kyllähän siihen kuolee, eikä mikään resistanssi voi vaikuttaa. Rip minä! Hyvä. Ja the Archer Accident. Okei, pitääks meidän jousipyssyllä nyt ampua itsemme? Kyllä. Ja me ei saada ampua liian kovaa, koska muuten me osutaan kattoa, eli meidän pitää tehdä tämmösiä pieniä näpyjä. Au. Tää onkin itseasiassa aika vaikeeta, kun me otetaan vaan 1 HP damage. No okei, ei tää kovin vaikee oo. Ouch. Hyvä, vielä muutama. Tässä olisi itse asiassa ihan kiva nähdä jonkun vetävä speedrun, kuinka nopeasti pystyy vetämään tämän mapin läpi. Ja Potion of Hunger, meidän pitää varmaan vain juo potionia, kunnes me kuollaan nälkään. Näkee tämän moninkertaistun, että meille tulee joku superhanger. Katsotaan nyt tää nappi, että mitä mun olisi pitänyt tehdä. This level requires to be in hard difficulty to be able to die. Ahaa, okei, meidän pitää mennä hardille. Okei, me ollaan hardilla, mitä? Onko se vaihtanut itsestään meidän difficultin? Ja Ender Bear, okei, tää on helppo. Ne on ollut kaikki tähän mennessä helppoja, paitsi se yksi, missä mä tein sen pienen virheen. Oho. No, kai se käy noinkin. Ender Bear lasin itteni mapista ulos. Toivottavasti tää nyt ei rikkonut mitään. Hyvä, me päästiin seuraavaan. Level 15, potions. Noita hattuloita sit tietenkin päähän. Sitten meillä on pelkkiä vesipulloja. Okei, meidän pitää luultavasti juoda ne kaikki. Saatiin jump boost, eli ne on jotain random potioneja. Joku näistä varmaan joku itsemurhapotioni. Onneksi sellaisia on Minecraftissa, se olisi aika trolli. Sitten jos se voisi vielä uudelleen nimetä vaikka joku superpotioni. Sitten antaa kaverille ja se juo sen ja rip. Mut joo, nyt me ollaan tasossa 16. Musta tuntuu, että tää tulee olemaan ensi jakso. Joten, me nähdään ensi kerralla. Ja muistakaa, että tykkäys, jos piditte videosta. Ja me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin.